Siinä se on. Kaldoaivi. 2 viikon lomaa tuolla. Täältä on vielä sen verran paljon matkaa, että parempi olisi kävellä joka päivä. Rautua jos saisi, niin sillä voisi ehkä kompensoida suklaan puutetta. Ei täällä ole oikeasti ketään muuta kuin kaldoaivia minä. Tämmöstä täältä pitää kerätä tältä erämaasta. Tämmönen niinkö oikeasti ärsyttää. No niin, tässä pitäisi tulla seuraavaksi jonkunnäköinen kammi. Just sopivasti alkaa vettäkin sataamaan, niin jos pääsis satteen suojaan. Siinä. Oiskohan Aatu kotosalla? Kuka ikinä se Adolfi olikaan, niin se ei ollut kauhean pitkä mies. Pakistetaan sille. Jaa. Kamiina löytyy ja muutamat laverit ja makkualustat. Olisikohan täällä jotakin ruokaa? Kahvia, makaronia olisi lisää. On sitä historiaa tälläkin paikalla. No niin, sajeet taukosi, niin minä lähden etsimään itselleni leiripaikkaa vähän tuosta lähempää järveä. Toivottavasti ette pidä minua ihan valtavana rikollisena. Otin tuosta tuvan vessapaperirullasta pienen pätkä itselleni matkaa. Nössönä kyllä saatte pitää. Arkahan se on, joka ei sammalella. Ei voisi olla paljon parempi telttapaikka vai mitä? Oi. Harri. Ai, tänään ei ookaan aamupalalla vaan puurua. Kattokaapa mitä täältä seuraavaksi löytyy. Siinä on nyt aitoa sotahistoriaa.
Saksalainen Junkers-lentokone, jonka venäläiset tiputti vuonna 1944. Siinä se vielä rötköttää keskellä Kaldon-Aivin erämaata. Käsittääkseni koneen miehistö selvisi kuitenkin kokonaan hengissä tästä, että nätisti laskeutui. Oi ei. Minulla oli viimeiset karkit tuossa kivellä pussissa ja tuuli puhalsi ne tänne maahan. Kerätään nyt vielä talteen ne viimeiset mitä löytyy. Nyt löytyy semmonen järvi, mikä näyttäisi olevan ihan täynnä kallaa. Se syö tuosta pinnasta jotakin pikkusta ötökkää. Katsotaanpa mitä siellä olisi. Sääskiä on ainakin ihan riittävästi. Joo. Alamittaista tammukkaahan se. Se olisi kyllä hieno, kun olisi vähän isompi. No niin, viimeisiä karttalehtiä viiä. Näyttäisi olevan keli pikkusen tuulisempi tänään. Ei ole ainakaan yhtään sääskiä ja mäkääriä. Ajatus oli hyödyntää tämä päivä kalastuksen merkeissä, mutta hieman on ehkä haastavaa tuo keli. Toivotaan, että se illaksi tyyntyisi. Koska tälle reissulle on oikeastaan enää vaan yksi tavoite. Se alkaa R:llä, loppuu U:hu, sillä on punainen maha ja se maistuu ihan älyttömän hyvältä. Kakkostavoite on sitten päästä hengissä pois täältä. Mukava tämä on kyllä tää tuuli tämmöisenä päivänä, kun tuo aurinko tuntuu elottavan vähän turhan lämpimästi.
Ja pyssyy tosiaan itikat pois. Eilen illalla olin ehkä pahimmissa sääski- ja mäkäräpaikoissa, kun koitin taimenta jallittaa. No eihän siltä tullut kuin sitä alamittaista vain. No nyt kohti Rautujärviä. No niin, sinne jäi luottouisti jo monen vuoden takaa ja nyt hyökkää Tiira kimppu! Hei, minä en oo tehnyt mitään! Pitää hakea tuo uistin pois tuolta kuitenkin. Irto sitten. Tällainen myöhään illasta väsyneenä tuntuu, että kaikki pikkuasiat alkaa ärsyttää. Tässäkin ympärillä pörrää tätä lentävää biomassaa vaikka kuin paljon koko ajan valmiina kuppaamaan sut. Ja sit pitää käyttää tätä verkkoa tässä naamalla. Ja sitten kun tuon pitää tuo auringon helottaa yötä päivää tuolta, heijastuu kivasti tästä verkosta, sä et näe yhtään mitään, puolisokiana heittelet täällä. Ja ei että kun syövät. Pitäisikö mennä vaan nukkumaan? Mulla on rautu kiinni! Mulla on rautu kiinni! Uskomaton veturi! Täällä on rautu! Oi kauhia! Siinä! Vettää vaan, vettää vaan! Pysy nyt pystyssä siinä! Hirviä veturi! Nyt rautu tulee ylös. Ei miten hieno! Yes! Rautu! Se on rautu, miten punainen maha! Te ette tiedä miten työ ja tuskan takana tämä oli. Siinä se on. Rautu. Ei oo suuren suuri, mutta yksi kaikkein kauneimman veristä raudusta mitä ikinä saanut. Oikeasti puolta tuntia aikaisemmin minä olin jo niinkö luovuttamassa. Että ei sitä tuu tälläkään reissulla. Mutta sitten se tuli. Siis kalastamisessa on niin hienoa, että yksi heitto voi muuttaa kaiken. Yes! Rautu.
No niin, kyllä minä ajattelin, että nuotio se on ainut oikea tapa laittaa tuo kala. Ja tällä kun ollaan erämaassa, niin olisi hyvä, että on useampi aski tulitikkuja matkassa ja tällainen vesitiivisti pakattuna. Mutta minä ajattelin, että minä näytän nyt, miten täällä erämaassa oikein nuotio sytytetään ilman tulitikkuja. Ja tässäkin niin kuin kaikessa tulenteossa, niin tärkeää on se, että meillä on valmistelut tehty hyvin. Että on paljon kuivaa sytykettä, niin kuin tätä tuohta mulla nyt tässä. Ja sitten sytytetään. Itse kalahan minä laitoin vaan rautalangalla nippuun tuommoisen koivupöllin ympärille. Jollakin oikealla erämiehellä olisi varmasti ollut joku hienompi systeemi, mutta näen tähän hätään keksinyt parempaa. Mahtavaa kans tää savu tässä, oikein tekee mieli istua, kun no sääsket häviää. Kaikkein pahihan tässä oli varmaan se, kun justi ennen kuin sain tuon raudun, niin tein ehkä kaikkien aikojen noloiman suunnistuskämmin. Elikkä kävelin kalalle väärälle järvelle. Kalastin sitä muutaman tunnin siinä ja ei tuu mitään ja varmasti on hyvä Rautujärvi tämä. Jos olisi kattonut yhtään karttaa, kompassia tai edes maastoa eessään, niin olisi ehkä hoksannut sen mokaan, mutta mä menin taas vähän sillä meiningillä, että mihin nokka osoittaa. Sitten se olikin se oikea järvi tuossa vieressä mäen takana vaan. Ja sieltä se tärppäsi. Kohta herkutellaan. No niin, alkaa näyttää kypsältä. Oi, lähtee selkäruotokin kivasti irti. Just semmoista kuin sen pitää ollakin. No niin, siinä meillä tirisee nyt ehkä erämaan suuri herkku. Rautukaviaari. Ja sitten maistellaan. Onhan tää ehkä parasta, mitä on pitkiin aikoihin syönyt. Todella hyvä. No niin, nyt matka jatkuu sitten kohti Pulumankin jokilaaksoa. Ja sinne sitten tämä reissu päättyy näillä näkymin huomenna. Ja tänään se tapahtui. Minä näin ihmisen. Ja niitä oli 2. Mutta onneksi ne oli kaukana vaaran päällä. Kävipä tuossa äsken melkoinen. Ylitin tuommoista pientä suota ja
sitten pysähyin semmosen isomman mättään kohdalle, että lasken rinkan hetkeksi maahan, niin siitä lähtee 40 sentin päästä mun jalasta riekkoemo lentoon pesältään. Siis kun mä oon siihen tullut näin, iskenyt sauvan maahan, niin mä oon melkein tirpassut sitä lintua nokkaan. On sitä puusilmä. Tai sitten riekolla todella hyvä suojaväri. Loppuun asti se luotti kyllä siihen. Ja takaisin. Että oli jo niin innossaan oottamassa, että kohta pääsee leiriytymään. Mutta huomasin, että mulla on letermä niin unohtunut edelliselle taukopaikalle, missä yritin vähän kalastaa. Sinne on 2 kilometriä matkaa tuonne Suomasjärven toiselle puolelle. No, otetaan lenkin kannalta. Tästä nyt tulee se 4 kilometriä ylimääräistä. Se on semmonen asia, että ei tuommoisia työkaluja tai muita niin koskaan saisi laskea lattialle. Tai siis maahan, mättäälle. Siihen ne vielä unohtuu. Ja niinhän siinä nyt kävi. No niin, jossakin tässä minä sitä käytin. Tuollahan se on. Tämä on taas näitä, että hatarasta päästä sakotetta. Kyllä jalat kiittää. No niin, sitten vois lähteä katteleen telttapaikkaa. Kaldoaivi. Loppu lähestyy. Se olisi tänään sitten tämän reissun viimeinen etappi. Ja voi mahdoton minkälainen reissu tämä on ollutkaan. Siis pisin vaellus mitä on koskaan tehnyt ja pisin aika mitä on ikinä ollut yksin. Ja se on tuntunut kyllä ihan hyvältä. On oikeastaan saanut täältä kaiken mitä hainkin. Jos ei lasketa sitä 2 kilon rautua. Joo, ei tässä oikeastaan kuin vähän ruokapussia. Jalat koittaa vihjata, että olisi ehkä aika lähteä kotiin. Eikä se kotien lähteminen sillä ei se oikeastaan harmita. Siinä on
kuitenkin aina se hyvä, että sitten voi tulla takaisin. Kyllä on päätyhy. Taitaa olla parempi vaan ruveta aamupalaan syöntiin ja sitten lähteä taipaleelle. Joo. Ja sitten kun oli puhe siitä roskien keräämisestä, niin minäpä näytän, että minkälaisen saaliin minä olen tuomassa pois. Siinä. Siellä on kalastuskieltomerkin palasia, haulikohylsyä, puolikasta pilikkivappaa. Eihän tämä nyt tietenkään paljoa ole, että olisi siellä ollut lasipulloa ja bensakanisteria kerättäväksi. Mutta minä ajattelin, että tämäkin on kuitenkin kotia päin. Katsotaan, jos sitä ensi reissulla löytyisi lisää kerättävää. Toivottavasti ei. Kauheata tää on tätä elukkaa. Vettä on kuuma. Vettä on kuuma. Tää hirviän kuuma. No niin. Siellä se on. Sinne päättyy nyt sitten meikän reissu. Kiitoksia kaikille, jotka jakso seurata mukaan. Ja kiitoksia Kaldvaivi. Me tavataan vielä. Minä lähden kuitenkin nyt syömään. Millä sitä niin jotenkin ei edes tiedä, että onko tämä totta. Sitä on niin siinä hetkessä. Täällä ei ole menneisyyttä ja täällä ei ole tulevaisuutta. Se ehkä kuulosti vähän lohduttomalta, mutta ei ole huolta huomisesta. Tästä saat ruoto. Ahaaven! Se on ahaaven!